Okei, tässä on Motonet-reissu. Mikä kala vielä, slime vielä. Hyi et, oi. Oi, nyt vähän likainen tuli. Skeittilauta, Mitä tässä tapahtuu? Oi vitsi, mut huomattiin. Mitä mä tein? Jotain ihan rauhoistaffia tässä. En tajua kyllä, mutta on vähän weird. En tiedä. Katso nyt hammastari, ei pesuhari, ei. Se on kliimastari, joo. Ai puolikas, ei me tommosta tarvita. Pitääkö se olla purrassa? Se on lisäturhaa. Niin tarkoitus on. Tämä on vahvina. Joo. Tässä kuuluuko video? Kerran nopea. Ai onks tuntuu Ruben aika? Joo. Katsotaan. Tuo valkoinen kukki näyttää paremmalta. Pitäisikö mennä laskettelemaan tuolla? Ei varmaan mitään. Jos vähän kyllä alkaa johouta jo paremmin. Mä en edes tiedä miksi mä menin ton päälle, mutta ei vähän outoa. Joo. Lätkäkamaa. Joo. No tsekkaa siitä pelistä. Joo, nyt tämmönen kalastus. Ja teksti miten vedät sitä ylöspäin. Joo, tämmönen model. Tää on ainoastaan tuo iso pikkunen. Luomaan tai tämmöstä. Aika rado vehkele tuokin. Oi, nyt tulee heitto. Nyt mä heitän koukut. Joo. No niin, oi. Nyt menee. Nyt. Voi. Panna. Siinäpäs oli onnettomuus reissu. Ja siinä sitten.